me suomalaiset vihdoin olemme päättäneet, että nyt lomailu Välimeren rannalla saa riittää ja haluamme seikkailla kauempana idässä, päädymme useimmiten Taimaahan. Ja se, joka saapuu tänne, ymmärtää pian miksi. Täällä ruoka on jännittävää ja maukasta ja monet rannat oikeita paratiiseja ja kulttuuri kiehtova. Monet tulevat tänne talvella, jolloin ilmasto on miellyttävin ja ilman lämpötila trooppinen, 32 asteen paikkeilla ja veden lämpötila 27 astetta. Että itä voi kohdata lännen, sen todistaa pääkaupunki Bangkok. Täällä pilvenpiirtäjät ja loistelijat buddhalaistempelit ovat vieri vieressä. Kulttuuria Jenova voi säästää hieman aikaa vierailemalla kuninkaan palatsissa, missä monet monumentit ja temppelit ovat yhdessä ja samassa paikassa. Palatsialue on kokonaista 2,6 neliökilometriä suuri, joten varaudu kävelemään monta kilometriä, jos haluat nähdä kaiken. Se rakennettiin 1700-luvun lopulla kuningas Rama ensimmäiselle ja sillä on vielä tänäänkin suuri merkitys maan buddhalaiselle väestölle. Aikoinaan Bangkok oli melkein kokonaan vain verkostokanavia, ja ne, jotka ei ole täytetty ja muutettu kaduiksi, käytetään yhä kulkureitteinä. Se, joka haluaa, voi vuokrata veneen ja nähdä Bangkokin vedestä käsin. Mutta useimpia vierailijoita houkuttelee eniten Thaimaan kaikki auringonotto- ja uimamahdollisuudet. Suurin turistisaari on nimeltään Phuket. Täällä rannat ovat luonnostaan pitkälle matalia, minkä vuoksi lapsiperheet mielellään tulevat tänne. Muutamia parhaita rantoja ovat Caron Beach, Kata Beach ja Kata Noi, kaikki omine erikoisuuksineen. Paitsi rantaseikkailua voi Phuket myös tarjota jännittävän sisämaan, joka on näkemisen arvoinen, ja yksi tapa on nähdä se elefantin selässä istuen. Jos ei ensimmäisellä vierailukerralla ehdi nähdä ja kokea kaikkia, mitä Thaimaalla on tarjottavana, niin tännehän voi aina tulla uudelleen, sillä tämä turistiystävällinen maa toivottaa sinut aina uudelleen tervetulleeksi.